kiinnostaako halvat PC-pelit, PSN ja Xbox-koodit? No siinä tapauksessa G2A on paikka sinulle. Linkki löytyy videon kuvauksesta ja kun käytät koodia Jallu, niin saat 3% alennusta. Sadan tuhannen kolikon paketteja. 3 kappaletta. Serie A ja League Unin Team of the Season on paketeissa. Ja minä haluan nyt jonkun hyvä. Perkele. Otan ensimmäinen paketti. Oikeesti? Oikeesti? Ensimmäinen paketti, huono. Nyt, me haluan nähdä sitä sinistä väriä. Me haluan nähdä sen Ibrahimovicin. Me haluan nähdä sen Tevesin. Me haluan nähdä sen Pogban. Me saahan Matt Weedy! Yes! Yes! No niin, nyt tuli hyvä pelaaja paketista. Saahan ensimmäinen jäsen niin Hullitin jengistä. Tai mikä jengi se nyt ikinä onkaan sitä tässä pelissä. Onko se Danilo Devils? Vidals, Warriors, vai mikäköhän se, mutta saadaan 90 Matt Weedy, ja joka ikinen statsi on yli 80. I like this a lot. Toinen 100 000 kolikon paketti oli paljon parempi. Katsotaan mitä tulee viimeisestä. Minä aion kahtoa tätä viimeistä. Ja sitten me scrollaan ihan tonne loppuun. Miten tää nyt varmaan on avautunut siihen. Ja nyt me scrollaan ihan tänne loppuun, ja me mennään tää käänteisessä järjestyksessä paketti. Eli en usko ainakin, että se on ihan siellä lopussa asti. Okei, katsotaas. Rupier. Lukas. Okei, Pjanic. Varin. Okei, Schmeister. Mikä vitun paketti tuo on? Ei oo totta, siis... Onko tämä kenties paras 100 000 kolikon paketti, mitä ootte nähnyt? Ainakin yksi parhaimmista. No tuota! Siis me oikeesti sanaton kyllä nyt tällä hetkellä. No nyt saatiin kyllä semmonen määrä 90 rating tiimotta siis, että en ois kyllä uskonut. Nyt. Chiellini. Tervetuloa kerhoon. Bonucci. Tervetuloa kerhoon. Ja Mandanda. Tervetuloa kerhoon. Tuo oli siis ehkä niinku paras 50 000 kolikon paketti. Paras 50 000 kolikon paketti. 50 000 kolikon paketti. Mitä me on ikinä saanut. Kiitoksia Xbox Leaguelle, kiitoksia. En me oikein mitään muuta niinku oikein syytä keksi, että niinku minkä takia mä olisin saanut noin paljon hyviä pelaajia. Ja nyt ihan todistan, että ei ole feikki. Nyt mennään noin ja noin. Ja nyt ollaan täällä MyClubissa. Noin. Ja sitten kun painan Y:tä. Ja siinä ne on. Mandanda. First owner näkyy tuossa. Ja sitten kun laitetaan tämä ylös. Muller, alas Mandanda, alas Chiellini. Ylös, alas. Chiellini, Matt Weedy. Ja sitten vielä Bonucci sitten siinä. Kyllä näyttää hienolta. Kyllä näyttää tällä hetkellä oikein hienolta. Tää oli nyt tämmönen ihan älyttömän nopea paketti ja avaus, mutta sitäkin parempi. Jos olette tykännyt, niin voitte panna sitä tykkäysnappia. Ja jos oikein paljon olette tykännyt, niin voitte lisätä suosikkeihinne. Minä olen Mr. Jallu ja minä lähden nyt pelaamaan kyllä nuilla pelaajilla tällä hetkellä. Tämän videon jälkeen minä lähden pelaamaan nuilla pelaajilla. Se on nyt sillä tavalla, että minä lähden nyt tästä pois pelaamaan nuilla pelaajilla ja se on minun puolesta. Heipä hei! Ah!